Tulvasuojelun yksi keskeisimpiä asioita on tulvien ennustaminen, ja se tehdään tällaisilla tietokonemalleilla, laskennallisilla virtausmalleilla. Ja lähtöaineistona tässä on korkeusmallit, jotka perinteisesti on ollut kohtuu karkeita, ja nyt tällainen 3D-pistepilviteknologia mahdollistaa entistä tarkemmat korkeusmallit. Ja tyypillisesti näitä 3D-pistepilviä tarkimmillaan tehdään laserkeilaamalla, jolla me saadaan X, Y, Z eli sijainti- ja korkeustiedot ihan muutaman sentin tarkkuudella. Ja tästä me voidaan tehdä tämä lähtötieto näihin tulvaennustuksiin ja saadaan entistä tarkempi ennustus siitä, että minkä laajuinen tulva tulee olemaan ja sitten sitä kautta kohdentamaan nämä tulvasuojelu- ja tulvatorjuntatoimenpiteet oikein.